Nyt koeajossa oleva Ford Puma on mielenkiintoinen uutuus B-segmentin crossover-markkinoille. Jonkun korvaan Puma saattaa kuulostaa tutulta automallilta, eikä ihan syyttä, sillä Ford on käyttänyt mallinimeä aiemminkin. Mutta tämä crossover on kuitenkin täysin uusi, ilman historiaa oleva automalli, joka perustuu Ford Fiestaan. Moottorivaihtoehtoja on näin alkuun kaksi, jotka molemmat ovat litraisia bensiiniturboja. Uutta on 48 voltin järjestelmään perustuva kevythybriditekniikka, jonka tehtävänä on toimia polttomoottorin apuna. Se lisää hetkittäin maksimivääntöä ja tuntuu ihan myös ajossa. Vaihteisto on aina kuusiportainen manuaali ja vetotapa etuveto. Myöhemmin moottorivalikoima kasvaa ja tarjolle tulevat myös automaattivaihteistot. Varusteversioita on puolestaan neljä. Nyt koeajossa on Titanium, joka on mallisarjan eräänlainen lähtökohta. Silti se on jo erittäin hyvin varusteltu. Vakiovarusteluun kuuluu muun muassa automaatti-ilmastointi, navigointijärjestelmä, vakionopeuden säädin ja paljon muuta. Ajettavuudeltaan Puma edustaa Fordille tyypillistä hyvää tasoa. Ohjaustunto on hyvä, ajettavuus erinomainen, mutta napakka alusta saa mökkitiellä ja myös täällä kaupungin Mukulakivikadulla otsan hieman kurttuun. Täysin uutta on tavaratilan pohjan alta paljastuva 40-litrainen Megabox. Sen ansiosta tavaratilaan mahtuu vaikka pari golfpäkiä pystyasennossa. Megabox on myös vesipestävä. Sen pohjalta löytyy vedenpoistotulppa. Toinen uusi innovaatio on Titanium X-mallin istuinpäälliset, jotka ovat irrotettavat ja konepestävät. Lapsiperheelliselle varmasti mieleinen ominaisuus. Tähän Titaniumiinkin ne saa lisävarusteen. Uusi Ford Puma on mielenkiintoinen uutuus B-segmentin crossover-markkinoille. Se tulee kilpailemaan samoista ostajista muun muassa Opel Crossland X, Nissan Juken ja Volkswagen T-Crossin kanssa. Hinnaltaan Puma ei ole edullisin vaihtoehto. Esimerkiksi tämä koeajossa ollut hinnatalkaen malli maksaa 23 440 euroa. Rahalle saa kuitenkin vastinetta.